No luoksepäästöryydessä tuossa alussa, niin se ei olisi meikäläistä kiinnostanut, oli mukavampia ihmisiä niin tuossa liinan takana, mutta ei se tehty aikana tuolla missään ole, kun olisi se väestö siellä välillä. Mä oon tahtinut luoksepäästöryydessä. Sitten mennään tuonne taisteluun, leukojen lihaksiston käyttö, nauttiminen siitä, niin kyllähän se vääntää ja kääntää. Tosin sitten kun tuo pomppiminen unohdetaan, niin sen puruote ei ole niin hirveä kiinni. Se puhuta kiinni pitää, niin tuo pysyvä kesti vielä ja sen mukana tulee, mutta sitten tulee sitä nykyäämistä välisellä laittaa korjaa. Mutta kaksimaa kohtuullinen ja hyvä. Puolustushalu haluaa haettaa, mistä halua löytyy täältä ja täällä saa yhteensä puretettu kilpailuja. Mitäkin tahansa. Sitten se itsenäinen rohkeus toimia, niin se on lyhyesti sanottuna hyvä.
Jääkö tämä itkeen ruikuttamaan, jos ottaa ikävää tota? Ei. Se ehkä se reagoi niin kuin nopeasti tilanteisiin, mutta ei se, niin kuin, ei se jää vahvoon. Ei, se on vaan se alkusäikä, kun tuntuu, että se on niin kuin silloin, että kääksi sitten sille, että mä ihan sanon. No, eli tuota tämä koira on tottunut sen kohdassa. Huomenna just niin unohtaa. Tuo haalari tuossa, niin tuota, kunnolaista niin pelännykkä ensinnäkin. Tuota, kun se meni ohi siitä seuraavan kerran, niin se oli niin kuin koskaan. Muistelemaan niitä pikkutolosia ja sitten se pystyy jättämään toimintaa. Isä tarjosi sulle pieniä haasteita tietyissä tilanteissa. Sitten siihen kun lisätään tuo temperamentti, mikä on pikkusen isommalla kapustalla annettu tälle koiralle, niin tuota, kun se menee tuonne erittäin vilkkaaseen, niin tuota, sitten tullaan tuonne hermopuolelle. Tuota, no siellä ei mitään ihmistä, ei se hermokuormaa sillä tavalla tehdään. Tokihan nyt tässä kun koko ajan paineistetaan ja tuota, mennään niin kuin niillä vasteilla, mitä se koira esittää meille, niin tuota, aika tiukallehan se niin käytännössä vetää, mutta tuota, niin, pikkusen painetta, mutta ei sinne siihen toimintaan haittaa, mutta puhutaan tässä yksi haasta, eli hieman rauha. Eli tuommoisella temperamentilla oleva koira, niin se on melkein semmoinen yhtä, että sitten tasapainoilla tekemällä. Terävyys, mitä se oikein kokonaisuudessa itse nähdään, niin tuota, eihän se kummassakaan niin antanut termissä. Ei puolustu, se ei ole tosi se kiistakasta sitten se. Mutta pääsin nyt sillä huiskimaan aika reippaasti sinne meidän nenään eessä, mutta se pakitteli. Tämä oli tuo terävyys, kun se yksi oli, niin tuota, se minkä se väisti, niin se vaan otti vauhtia ja kunnosti. Ja se mikä hyvä puoli, niin tuolla nimenomaan tuolla, ja oikeastaan molemmissa, kun se tuommoisella intensiteetillä tekee noita asioita, niin tuota, se pystyy kuitenkin ikkuta nollaan ja hyvin kohtaan. Missään nimessä sillä ei ole huono hermoa, että kotona on se, mitä sanoin, että se osaa painaa. Puolustushan oli se plus 3 ja terävyys on plus 3 kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyksiä. Tuo ilman jäljelle jäävää hyökkäyksiä, se on myös niin se tärkeä juttu siinä, eli se on rehellinen tuo ja tehtyä, mikä on hyvänsä. Ja todetaan, että me lukkaan loppuun, ollaan kavereita, niin se on loppuun. Tuolla temperamentilla voi nimittäin jäädä pikkusen jälkikäyntiä, sitten se vielä mä äsken vähän sen jälkeen lipsuttelisin, niin tilanne on ohi. Lähdetään noista laukkauksista liikkeelle, niin tuota, pikkusen herkällä korvalla kuuntelee. Mm-hmm. Eli puhteessa semmoinen kokemattoman koron. En tiedä, minkä verran tuntuu. Näin se nyt esittää.